Moro moro. Vanapi Ken Block, täällä terve. Tällä viikolla on vähän tihkaassu. Mulla on ollut tuon harrastuskaluston kuljetusvälineen kanssa ongelmia. Elikkä trailerissa oli loppunut leima ja siinä ei ottanut jarrut kunnolla. No, mä laitoin säädinne tuolla 20 asteen pakkasessa pihalla ja siinä kävi niin, että se säätö ei oikein onnistunut ja ne pomppasi leimasta katsastuksesta. Sen jälkeen mä kävin uudestaan näyttämässä niitä seuraavana päivänä ja sit mä sain siihen niihin leiman. Tuo ei oo pikkirengas, se on nipsu. Sillä on vihreät silmät. Haha! Siellä treenirenkaat ei oo mikään aivan huiput, mutta niillä kyllä testaillaan ihan mukavasti. Kokeillahan kuinka puroo nuo renkaat ja etupäähän mulla on tuolla työn alla menossa rengas paikoillensa. Se on tässä, ei mikään hirveän huippu, mutta kokeillaan laittaa alle nämä ja täällä on jo toisella puolella paikoillansa, ei mitään huippuja nuo, mutta kyllä niissä piikkiä. Elikkä tämä tarkoittaa sitä, että nyt täytyy mennä kunnostamaan sitä rataa, mihinkä olisi tarkoitus mennä ajamaan tällä Mersulla ja myöskin tuolla Korsalla. Miten sä nipsu siellä teet? On sillä hyvä köllätellä. Huomaatko, että sulla on koira siinä vieressä? Mihin nappulaa?